alun perin tämä oli punainen ja sitten tuossa viime vuoden kevättalvella tuli veturivaihto 69 fastbackiin ja oli kirkas keltainen väriltään, niin pakko oli sitten vaunut maaluttaa samannäköiseksi. Hyvin on huomiota herättävä yhdistelmä ollut tuolla tien päällä kyllä. Kyllä varmasti on, nimittäin tämä on ihan, kun mä näin, että tämä tuli tänne alueelle, niin heti huomio kiinnittyi tähän. Saako täällä nyt ne ihmiset käydä ihan tuolla sisällä katsomassa, miltä siellä näyttää tuolla vaunussa? Joo, kyllä voi ihan vapaasti käydä siikaamassa. Se on ihan täysin matkukäyttöön tehty vaunu. Ei hirveästi ole tullut yövittymään, mutta kuitenkin siihen saa. Sohvat saa levitettyä laveriksi ja siinä on koko leveä pari sänkyä, että kyllä sillä ihan pystyy yöpymään ja kaikki tarvittavat keittiövermeet on mukana. Eli kaikilla herkuilla Mustangia tällainen asuntovaunu, aika luksukselta kuulostaa. Nyt on pakko kysyä, ei tarvi mitään tarkkaa summaa sanoa, mutta onko mennyt paljon rahaa tähän laittaa? Ai, koko yhdistelmä. Kaksi kirjaa. OJN. No kyllä se. Viisi numeroisia lukuja. Ihan pikkurahalla kuitenkaan näitä rakennut. Vaunu halvempi kuitenkin kuin auto. Oikein hienoa. Kiitos sulle paljon haastattelusta ja mukavaa oldtimeria sulle. Joo, kiitos paljon ja mukavaa päivää kaikille. Kiitos. Woo!